Aku apa? Aku paling swag. Ota uudestaan! Että siihen sinne menee nyt. Tää on siis ihan mahtava. Viime vuonna meitä oli 60 ja rapiat. Ja nyt meitä on yli 120 tai jotain. Joten ensi vuonna varmaan 60 000. En tiedä. Mistä on pitää kuvata? Noni. Kunsaaren. Missä musiikki? Se lähti hyvin. Joo, mä en näe muuten mitään tästä aurinkopaista. Sitten mennä toisinpäin. Paisto silmiin, niin vaihtaa puolta. Ehkä entinen katsotaan. Me kesäyössä hiljaa istutaan. Ja aurinko taas värjää taivaan. Mä kyllä niin kostan tän Petri sulle vielä. Pitää taputtaa hei, kaikki mukaan. Thank you.
voi. Ja mies kun rakastuu, on millä kaikki muu. On oma syy, jos erehtyy. Eikä kuule. Hyvin, ja tässä finaalissa, tai tossa, se ei finaalissa, ei vaan.
otetaan seuraavaksi sitten semmonen yksi vanha 60-luvun kappale. Pisti Jouni vaan se kaiku päällä, se tuntui jotenkin hieno. Vanha 60-luvun laulu siis nyt kyseessä, ja orkesterimme on tehnyt tästä myös oman versionsa, käynyt oikein studiossa levyttelemässä sen silloin joskus muutamia vuosia sitten, eli varmaan 5-6 vuotta sitten. Silloin kun se julkaistiin, niin se suorastaan sinnahti tuonne radioaloille, ja sieltä se myös sitten katosi pois. Laulu on tietysti nimeltänsä Oi niitä aikoja. Olkaa hyvä.
paska-auto ei tule mihinkään.